Lauri. Lukija ja kirjoittaja Jukka Ahola. Hirven kyljet nousivat kiivaasti ja sieraimista puski kuumaa hengästynyttä ilmaa, joka pyörteili sen turvan molemmin puolin. Puitten läpi paistava aamuaurinko sytytti hirven karkean karvan kullaksi tummaa metsää vasten. Se katsoi Veijoa. Veijo katsoi sitä. Hän tiesi laskemattakin, että hirvellä oli 6/3 piikkiä kruunussaan. Turvan päässä pitkä parta ja mustat silmät, kun olisi syvään lampeen katsonut. Pelko niissä pyörteili, suru, väsymys. Hirven keuhkot kohisivat. Vanhoja he olivat molemmat. Se oli pysähtynyt, kun ei enää jaksanut juosta karkuun. Työnsi jalkoja suoraksi, kaulaa jalommaksi. Veijokin hengitti nenän kautta. Rintakehä kohosi aatamin omenaan, vaikka olisi mieli tehnyt leukakaupalla haukkoa happea. Kiväärin piippu nousi. Hirven ja miehen sydämet jyskyttivät yhtä rytmiä. Sinä syksynä Lauri oppi puhumaan. Se istui lattialla, selkä suorana. Ymmärsi varmasti enemmän kuin osasi sanoa, ja siksi saattoi isänsä sylissä istuessaan äkkiä kiskaista viiksistä, vetää pieneen nenänsä kiinni ja takellella tavuja, jotka ymmärsi mahanpohjan kullanehkuisessa isän rakkaudessa, mutta ei paljon muuten. Niin, siellä on äiti. Äiti laittaa ruokaa. Niin, ruokaa. Perunoita ja käristystä. Pottuja. Tykkääkö Lauri potuista? Laurin maailma oli yksittäisiä tavuja ja pieniä osoittavia sormia ja mutrulle kääntyviä alahuulia. Ti. Niin, isi ja äiti. Maistui vieläkin hyvältä sanoina suussa, vaikka pitkään olivat olleet ihan vain Veijo ja Ritva. Joko se hampaita tekee? Veijon serkkupoika kysyi, kun luuli, ettei isä voinut muusta puhua kuin lapsestaan. Aurinko oli kuivattanut lamminrantaan rakennetun penkin päällypuolen. Veijo tunnusteli sitä peukalon kyljellä, raaputti puun nurjaa nukkaa. Välillä muisti tiiraalla rantapajun läpi lammelle, josko muoviin puhalletut sorsanpojat saisivat seuraa. Mosberin paino tuntui polven päällä, aurinko lämpimänä niskassa. Mosse, Veijo hymähti ajatukselle. Sen se jo osasi sanoa. Isi ja Mosse. Hyvinkin. Kasvaa poika niin, ettei mennä perässä pysyä. Laurilla oli enemmän kysymyksiä kuin maailmassa oli vastauksia. Mikä? Miksi? Milloin minä? Miksen minä? Mutta miksen? Miksi muut? Mysteerien ratkominen alkoi ämmällä huulien välissä. Kun Lauri lähti ensimmäiselle luokalle, Veijo kaappasi Ritvan eteisessä syliinsä. Laittoi kädet vaimonsa lantion luille ja raaputti viiksillään Ritvan niskaa. Lauri oli sanonut, että on jo iso poika, mutta palannut autotallilta, puristanut äitinsä jalkaa ja kysynyt, että saako koulun jälkeen olla isin ja äitin pikkupoika. Aina. Laurilla oli enemmän vastauksia kuin maailmassa oli kysymyksiä. Miltä se todistus näyttää? Meinaatko maisteriksi ruveta? Entä mistäs näin kauniita likkoja löytyy? Kai noin reipas nuori mies menee reserviupseerikouluun. Maailmanvalloitus alkoi 3 ämmällä ja 2 ällällä. Pitkistä heinistä tarttui kastepisaroita Veijon housuihin. Hän asetti jalkansa huolellisesti heinikon läpi, kokeili oliko saappaan alla maatuvia koivurunkoja ja astui sitten koko painollaan. Puut olivat jo riisuneet keltaisensa, ilmassa haisivat valkoiset pilvet ja tuleva talvi. Veijo pysähtyi, nosti jalkansa kannolle ja kuunteli. Lukemattomista puista lähti hiljainen humina. Tuuli nousi, heilutti yhtäkkiä koimunlatvoja ja kuiski oksien lomassa. Laski sitten Veijon viereen ja silitti poskesta. Kiisi kohti syksyn sinistä taivasta. Veijo jatkoi matkaansa ja jätti jälkeensä vain kallelleen kaatunutta heinää, jonka kosteus kimalsi nyt Veijon saappaan varressa. Haulikko painoi käsissä. Veijo taittoi piipun auki ja kaivoi patruunat takaisin vyöhönsä. Tänään kotiin viemistä olisivat korvien välissä, suupieleen keveydessä. Lähempänä kotia puut olivat vanhoja ystäviä, kivetkin. Sitten paljaiden oksien välistä pilkahti peltikatto ja märänpunainen yläkerta. Saappaat lonksuivat kovalla maalla, kun Veijo tuli pihapiiriin. Pihassa oli auto, sinivalkoiseksi maalattu Saab. Poliisi siinä luki kyljessä. Henki tarttui kurkkuun.
Veijo harppoi pihan läpi, kolisteli portaat ylös ja repäisi oven auki niin, että porstuan ikkunat helähtivät. Keittiöstä tuli kahvin tuoksu. Veijo aukaisi oven. Saappaiden rapa rahisi maalattua lattiaa vasten. Univormuun pukeutuneet poliisit nousivat seisomaan Veijon nähdessään. Vilkaisivat toisiaan ja pitempi ryki ihmistä kovaan ääneensä. Ritva puristi talouspaperitollaan nyrkissään, ja kun hän katsoi Veijoa, hän ehti sanoa kaiken, ennen kuin poliisimies ehti sanoa mitään. Lauri. Arkun kantoliina poltti vielä Veijon kämmenissä, kun hän tapasi sen ensimmäisen kerran. Hän puristeli leukojaan yhteen, niin kuin olisi murheitaan purrut pienemmäksi. Peukalolla pyöritteli hirvikiväärin varmistinta. Riite rapisi jo kannan alla, kun Veijo kiersi ympyröitä metsässä ja kuristi itseään syvemmälle ajatuksiinsa. Hän tunsi sen, aisti sen pikemminkin kuin näki. Havahtui, että nyt on jokin iso lähellä. Veijo pysähtyi kuuntelemaan, mutta korvissa kohkaava veri hukutti muut äänet alleen. Tuolla, pitkäsormisten kuusien takana se oli. Hän kyyristyi ja laski jalkansa hitaasti risujen lomaan. Eläimen koko kasvoi takaraivossa niin, että se tuntui auringonkin peittävän ja heitti painavan varjon siihen, missä Veijo seisoi. Kun Veijo tiirasi kuusikkoon kiväärin suulla, eläin rymisi pystyyn kuin ukkonen. Veijo ei nähnyt kuin vilaukselta harmaata karvaa, ja sitten kuusenlatvat heittivät piiskoina pisarat Veijon päälle, kun eläin ravasi syvemmälle luontoon ja tyni metsään mennessään. Kuusien lomassa heinä oli painunut monen metrin alueelta. Veijo laski karkean kämmenen karkealla heinälle, tunsi hirven makuupaikan lämmön. Hirvi se oli ollut. Sen tunsi karvaana kurkun päässä. Veijo katseli ikkunasta pihalle, selkäritvaan päin. Partaan kasvoi harmaita karvoja kuin kuuraa ikkunan ruutuun. Pulukki Antti ei osannut istua aloilleen, vaan nosteli kantojen kaatamassa hirven ympäri. Hän oli kiireisen miehen maineessa, ja jotkut seuran miehet sylkivät hampaittensa välistä, kun tulivat haistamaan ruhoa. Rapalahti saatana, yksi mutisi. Hirvi oli juossut 200 metriä ja kaatunut sitten. Luot oli puhkaissut vatsan, ja ilmassa kipristeli ulo ja kuolema. Pulukki Antin koira enhisi hirven peräpäässä. Veijo oli kiirohtanut paikalle, kun kuuli, että oli saatu kaato. Toivonut, ettei se ollut hirvisonni, jonka hän oli tavannut muutama syksy aiemmin. Veijo haistoi sen, ennen kuin näki muuta kuin turpeen takaa sojottavan korvan. Astui lähemmäs ja sydäntä alkoi kuristaa kuin nyrkillä puristettua. Tappisarven silmät. Katsoivat johonkin Veijon ohi. Verestä paakkuinen turkki maistui suussa asti, kuin olisi rautanaulan laittanut kielelle. Aurinko kimmelsi puitten läpi, osui johonkin kiiltävään. Veijo kumartui lähemmäs ja huomasi, että niitä oli joka puolella hirven ympärillä ja turkissa. Pieniä murusia sinisen kylmää lasia, verirantuisia tuulilasin palasia kuin kylväjän kourasta. Veijo suoristui. Yritti työntää nenänsä ilmaan kauemmas raskaasta raadosta. Katseli puunlatvoja. Kun katsoi alas, maassa kimalteli vain kastetta puolukan varvuilla. Serkkupoika istui keittiön pöydän toisella puolella. Ritva oli karannut kodinhoitohuoneeseen, josta kuului kangaspuiden tamppausta. Puhuvat seurassa, että kannattaisiko Veijon pitää pikkusen taukoa, serkku sanoi. Veijo istui sameen silmin eikä sanonut mitään. Kiristi pullon auki ja kaasi lasiin. Työnsi pöydän yli serkulle, joka pudisteli päätään. En mä taida tähän aikaan. Keittiön kello ja kangaspuut löivät välillä rytmissä ja välillä ilman. Mukkaahan nää oot aina tervetullut. Ja kyllähän sitä itse kukainenkin aina välillä ottaa, mutta serkku veti henkeä. Ei saanut sanottua. Mitä mä muka siihen enää voi, serkku aloitti, ja se tuli kovempaa kuin oli tarkoittanut. Yhdellä on suora linja ampua ja ei silmät pysy suorassa. Sanovat, ettei sulla enää ole kaikki kohdillaan. Etit isua hirviä ja et muuta suostu ampumaan. Poikia hirvittää sun kasa lähtö. Ja helvetti, kyllä se minäkin katon kahdesti olkani yli. Serkku työnsi kädet taskuun, katsoi Veijon lasia, kun ei pystynyt miestä katsomaan. Ajattelen muitakin vähän. Silloin Ritvallakin varmaan jo peninkulma poppana liina. Lauri olisi osannut jo isoja sanoja. Obligaatio, optimaatio, ohjauskorko. Isompia kuin Veijo. Veijolla oli raskaat kädet, kun hän työnsi oksia edestään. Niskaan tippui vesipisaroita, joita suli harmaasta taivaasta. Jalka luiskahti märän kannon päältä, ja saatana lipsahti huulilta, vaikka Veijo ei koskaan muuten kirvannut. Näillä main se oli. Männyissä oli 3 metrin korkeudella arpia mäännyn karnassa, kun se oli verinahkaa hangannut sarvistaan. Seurankin hän kirosi. Serkku oli tuonut Ritvalle kilon sisäpaistin, antanut ja sanoi, että tässä.
Ei tästä mitään. Helvettiin molemmat, serkku ja seura. Paistin Veijo oli syöttänyt naapurin koiralle ja sanonut Ritvalle, että liikettä. Veijo nosti kiväärin, tuijasi yhdellä silmällä. Siinä se oli. Iso ja harmaa kuin ukkospilvi, kun se astui puitteen välistä esiin. Veijo veti kiväärin perään olkapäätä vasten ja tähtäsi tienoon hirvien isää. Hirvi nosti päätä kuin kuuntelemaan, kääntyi sitten Veijoa kohti ja katsoi mustaan piippuun. Veijo laukaisi. Hirvi katsoi pitkään. Pudisteli sitten päätään niin, että kello heilahti ja jolkotti pajukkoon. Toisessa kädessä pullo, toisessa nylkypuukko. Ohima vasten perunakellarin puuseinää. Välillä koppasi kouralla silmäkuoppaa. Siitä se lähtee siitä rintalastan kärjestä. Pieni viilto niin, että puukolla pääsee tästä näin. Ja läpäsi puukon pään omaa rintalastaa vasten. Siitä se lähtisi. Talja irtoaa paremmin, kuin ruho olisi vielä lämmin. Kaulasta sisään. Se pistäisi vastaan, mutta antaisi kovemmalle myöten. Siitä peräaukkoon pitkä tasainen veto ulospäin. Raajoista keskiviiltoon. Sitten terällä hitaasti ruhon pintaa raapia viiltää irti. Vetää kädellä taljasta taaksepäin. Lopuksi pää. Pysähtyä hetkeksi katsomaan sitä. Painaa puukko kallon ja atlaksen väliin ja repiä rikki. Nivelsiteet kurkun pää selkäydin. Ritva kävi kellarin portaten yläpäässä, mutta kiersi kannoillaan keittiön, kun kuuli, kuinka pullonpohja raapi kivilattia. Suu oli nahkaa ja kurkussa tumma sappi. Veijo puristi sormien tärisemästä ja yritti aukaista asekaapin ovea. Olohuoneen ikkunasta näkyi sininen syyskuu, joka oli vaalenemassa valkokultaan. Viimein avain kääntyi ja Veijo hapuli kiväärin käteen. Kun sitä puristi tarpeeksi kovaa, niin heitti tärisemästä. Ritva seisoi aamutakissa makuuhuoneen ovella. Veijo nosti niskan heidän välinsä ja haparoi patruunan taskuunsa. Hirvikö se lopulta vie isä ja pojan molemmat? Ritva kysyi. Ei ollut oma ääni. Jonkun muu. Veijo ei vastannut, vaan työnsi eteisen ovin auki töykeällä olkapäällä. Ritvan sanat pistivät oven läpikin. Se oli sentään verta ja lihaa, joka Lauri vei. Se odotti häntä aitan takana, katseli metsään. Sarvikruunu ylettyi melkein kurkihirteen asti. Piikit kääntyivät hitaasti, tarkistivat, että Veijo tulee perässä. Kun se lähti juoksemaan, kintut kierittävät aamuusvaa. Veijo harppoi perässä, seurasi sitä syvemmälle metsään. Se näkyi vilauksena männyn takaa, sitten sarvenkärki paljatten koivupuitten välistä. Keuhkoissa poltti ja Veijo pysähtyi yskimään. Kaivoi taskusta kylmän patruunan ja työnsi sen lippaaseen. Latasi. Juoksi hirven perään, vaikka jalat olivat märkää puuta. Hirvi seisoi keskellä pientä metsäaukeamaa. Aurinko nousi, valui kosteaa kangasta pitkin ja sytytti turkin tuleen. Huuru löi hirven seeraimista. Se katsoi Veijoa. Veijo katsoi sitä. Putosi toiselle polvelle. Kiväärin piippu nousi. Veijo melkein haistoi ruudin. Suussa tunne kuin olisi rautanaula kielellä. Puristi etuvedon liipaisimesta ja katsoi niin syvälle hirveen, että syvyys katsoi takaisin. Yhtäkkiä metsässä virisi tuuli. Se alkoi haavan harvana havinana, huilasi puitten välistä. Silitti pehmeillä sormillaan hirven turkkia ja Veijon harmaita hiuksia. Kiersi ripsissä niin, että silmät alkoivat kiiltää. Kastepisari tipahti. Veijo päästi sormen liipaisimelta. Nähdään, Lauri. Mutta ei pidetä kiirettä.